Elikkä kuka olet? Eetu Viita. Mitä teet? Frisbeegolfia. En harrasta, mutta nyt päätin Ammatiksesi. puoliammattilainen. Jep. Ootko paljon pelannut? Arviolta ehkä varmaan ehkä 5-6 kertaa. No onko se tämä frisbeegolf sitten hauskaa? On tämä yllättävän rentoa. Nyt ekaa kertaa tämmöiset oikeat kapulat kädessä Aaltosesta keikattu. Kyllä on ihan hyvin voi semmoisella Top Sportin Euron frisbeelläkin heitellä. Elikkä semmosella on pelattu aikaisemmin. Joo, nyt on ekaa kertaa tämmöiset kädessä. Elikkä koska tämmöset tai tää rata kokonaisuudessaan sitten tänne Tornioon rakennettu? Minusta se oli viime loppukesästä alkoi ilmaantua näitä tötsiä tonne, mutta en niitä nyt tiennyt, että mitä ne edes oikein on, mutta ja takaa. Kuulemma joku 12-vuotias poika vai 11-vuotias poika oli vetänyt kaupungille laittanut adressiaiheesta, että pitäisi saada tänne kenttään. Oli otettu tuumasta toimeen ja väsätty kenttä. Alright. Ihan kiva kenttä. En tiedä ammattilaistasolla minkälaisia ne on. Joo. Et oo aikaisemmin käynyt missään muualla? En oo käynyt. Tää on ihan soppeli ainakin tämmöiselle aloitteelle. Ai! Mitä te teette täällä?